kausi kaiken kaikkiaan ja vielä joukkuetoveri on piiskannut teitä, niin summappa nyt yhteen koko homma. Mikki päälle! Ennen kaikkea nostan hattua huikeille joukkueille, mikä oli joukkue taas kerran. Ja nämä mestaruudet jää mieleen näistä joukkueista. Ei ole paljon muuta jälkeen kuin siitä, että minkälaisia kavereita siellä on. Olen jokaisessa haastattelussa yrittänyt tänä päivänä sanoa, että esimerkiksi tuon Rautiaisen Imon roolia meidän joukkueelle, joka tuommoisen vaikeuksien jälkeen tuli ulkokentälle ja otti tuon paikan. Ja teki loistavan kauden itselle ja sitä kautta joukkueelle ja koko ajan ulkopelissä niitä tärkeitä paloja ja voittavia suorituksia sitä pelissä käy lyömisessä sitten kopiin, kun se tarvitsee. Ja huikea pelaaja.